kannattaa sunnuntai-illan viihteeksi katsoa myöskin tuota. Mäenalainen, ja nyt olisi vähän väylää mennä, ja Mäenalasta taklataan nyt kyllä. Taklataan pahan näköisesti, ja sen jälkeen menee tappeluksi. Nyt tulee kuule Jyri Marttisen taklaus, ja sen jälkeen kaivetaan kuulkaas verta nenästä. Se tulee suoraan päähän Mäenalasta tuo taklaus, ja Niemelä on seuraavassa parissa. Ja nyt tämä ottelun lauantai-ilta saa kyllä kovasti. Mäenalainen makaa todella pahan näköisesti nyt jään pinnassa. Ja Marttinen jää odottamaan Mäenalasta. Hän ei varmasti yrittänyt tuota tilannetta, mutta Mäenalainen on täysin pihalla tästä maailmasta. Varakas pitää paineen alueella. Riksman torjuu kiekon Blekseihin. Tästä käynnistyy IFK vastaisku. Nyholmilta Liivikille. Kyllä. On varmasti jäähyn syynä ja se käynnistää kapinan. Nyt on mielenkiintoista nähdä hidastus tästä tilanteesta, mutta kyllä se aika selvältä paukulta näytti. Kyllä. Kaaperän kanssa asiaa. Ja kuten näkyy, turpa rullalla niin sanotusti siinä Liivikiltä ottaa kyllä kovan kopin siinä Kupoliin. Tässä tulee tuo puhdas taklaus mun mielestä, mutta se tuli vähän myöhään. Uuden Liivik ei nähnyt. Mun mielestä puhdas taklaus. Kova taklaus kuin mikä. Käsi nousee lopussa, koska kaveri lentää siinä. Aika hurja. Hurja on Ville Varakkaan mälli. Dumppaa sen tonne ja ei odota enää, että tulee. Kanukkityylinen taklaus. Joten maaleja tippuu tänään kyllä. Aika, nyt tulee kova taklaus. Nyt tulee järkyttävän kova taklaus ja nyt siinä käy kyllä Tapparan pelaajalle huonosti. Katsotaan, kuka siellä on. Numero 3. Onko tämä nyt sitten Nestori Lähdekkö siinä on vai kuka on? Mutta nyt tulee kyllä semmoinen pommi. Se on Platil, joka siellä makaa. Ja se pommi tulee kyllä niin niskoille, että katsotaan. Siinä kaveria herätellään. Hirvittävä pommi. No. Sen jälkeen kun saadaan vähän kaulo tässä näin. Niin. Ei minkäänlaista liikettä ole kaverissa. Ei tietenkään tässä vaiheessa pysty hirvittävästi eikä saakkaan liikkua, mutta noista käsien ja jalkojen. Slovakki-tähti, viiteen otteluun 5 maalia, loukkaantuu tämän taklauksen seurauksena. Maltillisesti ottaa Jypin vaihtopenkki tämän tilanteen. Miklik on tajuissaan, se on tietysti hyvä asia. Tuomaristo kokoontuu. Nähdäkseni kumpikaan päätuomareista ei nostanut kättään pystyyn. Kyllä nyt Salminen ainakin näyttää Finnille, että menee jäähypenkille tässä vaiheessa ja kasvot veressä Miklik. No niin, nyt taitaa tuomaristo kertoo ensin kapteeneille. Tässä nyt tulee tuo uudestaan vielä. Miklik kiekollisena pelaajana ohjaa. Vai tuleeko kiekko lapaan? Yhtä kaikki raju jysäytys tulee Joe Finniltä kerta kaikkiaan. Finlinkin katselee sinne valotaulua kohti, että tulisipa hidastus, että hänkin näkisi. Miklik ei siinä osu kiekkoon, kiekkoa hänelle pelataan. Silleen kiekon päätyyn ja jyrää pari pelaajaa. Kumo mennessä Antti Tyrväinen ja päähän kolataan. Ja Nikkilä tulee haastamaan ja nyt on säpinät käynnissä Hämeenlinnassa. Joonas Lehtivuori loukkaantuu. Antti Tyrväinen tulee rajulla vauhdilla ja taitaa kolata päähän. Katsotaan hidastuksista vielä uudestaan. Ulosajo tulee Antti Tyrväiselle. Tässä uudestaan. Ja päähän kolataan. Antti Tyrväinen.
Tyrväinen viime kaudella 9 ottelun pelikielto taklaamisesta. Tuli liigaa takaisin nyt tämän kauden alussa. Ja tässä tulee vielä uudestaan. Ja kyllähän sieltä vielä jalat nousevat pinnasta ja pää osuu päähän. Ruma taklaus, hyi olkoon! Ja vauhti on kova. Juuri kun pelikans oli päässyt peliin mukaan ja tehnyt kavennusmaalin, Tyrväinen hölmöilee joukkueelle 5 minuutin